Olemme tähän saakka käyttänyt Arduinon pinnejä ainoastaan sähkön syöttämiseen ja olemme syöttäneet sähköä ledeihin. Näitä pinnejä voi käyttää molempiin suuntiin, eli voimme myös lukea tietoa. Ja Arduino muuttaa tämän tiedon numeerisiksi arvoiksi, joita käytetään muuttujissa. Toisessa laidassa on analogisia pinnejä. Tämä on potentiometri ja se rajoittaa sähköpiirin sähköä ja Arduino voi tällä muuttaa tämän numeerisiksi arvoiksi. Vastuksen ja potentiometrin ero on se, että vastus on kiinteä ja rajoittaa sitä sähköpiiriä kiinteällä ohmivastuksella, kun taas sen potentiometri on muuttuva. Potentiometriä löydämme esimerkiksi volyymekontrolleista. Koodissa tulen käyttämään sarjaporttia, jotta voisin nähdä näitä lukemia. Ja jotta ne lukemat tulee näkyviin, kirjoitan ne tänne sarjamonitoriin. Ja haluan tietää, mitä tulisi lukea. No, luetaan analogisesta portista numero 2. Eli kun tästä tulee 5 volttia, niin osa, riippuen missä asennossa potentiometri on, tulee ulos tästä keskimmäisestä pinnistä. Ja se liitetään tähän analogiseen porttiin numero 2. Eli se sähkö tulee jossain määrin tänne ja muutetaan numeeriseksi arvoksi. Käynnistetään simulaatio ja näemme nyt, mitä arvoja sieltä tulee. Käännän potentiometriä ja arvot muuttuvat. Voin myös käyttää plotteria, jolloin nähdään käyränä näitä lukemia. Näitä lukemia voi sitten tietysti käyttää Arduinossa ja niillä voi ohjata valon valoisuutta, voi käyttää peleissä ihan missä vaan, jota Arduino pystyy muuten ohjailemaan.